varmaan tarvitse enää lukea niitä englannin uudelleen. No niin, mikä on volleyball suomeksi? Mä kyllä luin ne, mutta Mä en oikein muista. Mulla 7 sekunnin muisti. hihi. No on minä tuollaista käytöstä hyväksy. Luepas ne uudelleen. Niin, mut sä kysyt ne vaan yhden sanan. Kyllä mä ne muut osaan. Finland, England, Britain, USA, room tour, house tour, Donald Duck, clock, cheap. Mitäs nuo ovat englanniksi? Voisitko kertoa senkin? Viisasteliko? Oota mä mietin. Mä keksin yhteen vastauksen. Jeep on lentopallo. Eikös olekin? No ei ole. Luoppas ne uudelleen. Muistakaa aina, kun vanhempanne pyytävät lukevan kunnolla kokeeseen, lukekaa kokeeseen, älkääkä hankuroiku vastaan. Terveiset vanhemmalle.